Tervetuloa kauhukalenteriin, minä olen Viikaten Vilhoi ja tänään minä vien sinut pimeälle puolelle. Kyseessä on Stephen King -kirjaan perustava George A. Romero -elokuva Pimeä puoli eli Dark Half, tai mitä tässä saksalaisessa Blu-rayssa lukee, Stark in the Hulk, Dark Half. Harry Stark, joo. Joo, kyllä, tässä on Timothy Hutton näyttelee tämmöistä kirjailijaa, joka on ilmeisesti Stephen Kingin vähän tämmöinen alter ego sitten jo. Ja se on sitten kirjoittanut tämmöisellä Harry Stark, mikä se nyt olikaan, pseudonyymillä sitten tämmöisiä huippusuosittuja kauhunovelleja. Mutta sitten tämä kirjailija on sitten päättänyt, että tämä on sitten viimeinen kirja ja meitsi lopettaa nämä kauhuhommat sitten ja päättää sitten kuopata tämän Harry Starkia järjestää jopa sitten tämmöiset feikkihauhtajaiset sitä varten ja näin poispäin. Ja sitten käykin ilmi sitten, että eihän se olekaan ihan pelkästään pelkkä alter ego tämä mystinen synkkämielinen kirjailija, vaan se on oikeasti Harryn päässä elävä kaksoisolento tai kaksoisveli. Eli käy ilmi niin, että siis sillä on aivokasvain, joka on niinku semmoinen osa tämmöistä niin kuin identtistä kaksosta sitten, että se on niin kuin osa siitä ja palanen jäänyt siitä sitten aivoihin ja sitten se pystyy niin kuin tekemään tämmöisiä, tiedätkö sä, niin kuin ottaa niin kuin hallintaan tämän ruumiin. Vähän niin kuin tämmöinen delfiini, jolla on kahdet aivot sitten, että niin kuin, joo. Ihan mielenkiintoinen idea ja niin hyvä toteutus, hyvä tunnelma ja oikein, siis miellyttävä, siis hyvät hahmot, tässä on Michael Rooker taisi olla, kyllä, Michael Rooker on kyttä, ja sitten tämä Timothy Hutton tekee oikein hyvän tuplaroolin sitten tässä Eli tämä alter ego nähdään sitten tämmöisessä takaumissa sitten semmoisena hyvin, hyvin pelottavana hahmona, ja tässä siellä näkyykin kuva sitten tuo takakannassa, jos se sinne saa selvää. Siinä vaan, tässä on taas vaan niin kuin, jälleen kerran taas mä valitan siitä, että niin kuin, tämä filmi on taas liian pitkä. Tämä kestää 2 tuntia ja 1 minuuttia ja mun mielestä se on ihan liian pitkä pituus tämmöiselle elokuvalle. Tän ei olisi tarvinnut olla kuin se 90 minuuttia. 90 minuuttia, se on taas tosi timmipakkaus kyllä, mutta siis tässä on paljon hyviä kohtauksia, mutta se, että niin kuin, ja sä tiedät sen tunteen, tiedätkö sä, mä selitän, siis se tunne, kun sä kattelet filmiä ja sitten jossain vaiheessa sä alat katsoa, että okei, kauanko tää kestää? Ei saatana, tää kestää vielä, tää on vasta tässä. Niin kun siis sä huomaat jossain vaiheessa, että okei, tää on nyt vähän tämmöstä niin kun laahaavaa ja teko niin kun pyörii niin kun ympyrää tässä kohtaa. Tää niin kun tämmösiä kohtauksia, jos sä saat vähän oikastua näitä mutkia suoriksi, niin tää olisi voinut olla ihan klassikko. Siis, no. Erikoistehosteet on sinänsä aika hyviä, että niin kun justiin niin kun ajalta ennen digitaalitekniikkaa, tai oliko se jotain digitaalitekniikkaa, tässä nimittäin oli tämä Blu-rayllä oli tämmöinen making-offi, mutta siellä on muutama näyttävä erikoistehostekohtaus, ja tämä, mistä mä puhun nimenomaan on lopussa, kun nämä linnut hyökkää, se on tosi hyvin tehty. Hyvä yhdistelmä tämmöistä praktikaaliefektiä, ja siis tämmöistä niin kun sitten jonkin sortin visuaalista efektiä. Suokaa anteeksi, tässä on vähän aikaa, kun mä kattelin tämän dokumentin, niin en pysty sitä selittämään näin paremmin. Mutta niin kuin tässä oli tosiaan, niin kuin sanottu, hyviä kohtauksia, mutta valitettavasti kokonaisuus ei vaan niin kuin jaksa niin kuin näin pitkää settiä. Eli meitsi antaa Dark Halfille sitten 3 tähteä, ihan solidi 3 tähteä, mutta ehkä tämä niin kuin Harry Stark, Dark the Stark on ehkä semmoinen elokuva, mitä nyt ei välttämättä ehkä tarvitse niinku ihan heti uusiksi kyllä niinku katsoa. Mutta joo, ehkä tämä on just tämmöinen filmi, että ei tästä niinku edes niinku keksi sanottavaakaan tämän enempää. Että niinku, tässä oli mun anti tältä kerralta. Kiitos, että katsoit kuitenkin. Ja jos tämä on Dark Half sinun lempielokuva, niin pistä kommenttia ja kerro mulle miksi. Paina tykkää, jos oot samaa mieltä. Tai muuten vaan tykkäsit tästä videosta. Ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja minä lähden tästä nyt leikkaamaan viikatteella kurkkuja poikki.